Nope. Da fuck. Tuo oli siistiä. Miten näet kuollu? No ei se lähti vaan menemään silleen sivuttaa. Nope. Aika lähellä. Aika lähellä. Se osu sun siivekkeeseen ja splässäs. Ai jaa. Näyttää, että se meni vähän ohi. Joo, tulos. Miten vitussa sä lennät sen? Kato heti vaan suuntaan, niin sitten osu. Oikeesti tuolla on tankki. Missä se tynnyri nyt vie? Mä en näe tynnyriä. Ja mitä vittua? Jaha. Nope. Tuu vaan sillä Viperillas. Koitta. Kaunista. Täytyy myöntää. Mäkin kattelin, mä yritin ampua sitä tota... Ei kun tota... Niitte Viperi koitin ampua. Nice. Mä en nyt pääse yli tästä raunista. Nope. No, pitikö mennä krässäämään, hei? Älä nyt vielä. Mä otan sen jeti, mä otan sen jeti. Älä nyt vie sitä minnekään, kun... Joo, joo, ennen. Ei täällä oo ketään muuta kuin toi yksi, niin ei se nyt sitä vie. Kato nyt, kun mä aikaa laskeudu, mut sä... Sano sit, kun nuo mun hommelit menee noita ruttereita yli. Miks ne on renkaat nyt, jo? Nyt. Mei Gunneri paikalla. Mä oon jo. Onks ne molemmat silleen oikein? Ota Gunneri, ota. Oon on Gunneri nyt. Lähtee ilmaa, lähtee. Ei. Pysyy se vähän aikaa siinä. Ei, se ei ollut täydellisesti, se tippuu alas. Mitä? Two choppers. Ei, mene sinne päin, mä tarvin. Oh joo, se on siinä. Joo, ei se savu korjaa. I have mines. Ifi. Mä hyppän kyytiin. Se korjaa automaattisesti. Joo, no niin. Hyppä ulos. Oliko kiva? Häh? Kyllä se meni yli.
What the fuck? Oh. What the fuck? Skills, bro. Tässä lennä... Lai. Watch out, ei ei. I'm gonna do a surprise, motherfucker. No! I hit... D for a jet. I hit... That's... That's Murph. Tää nyt teppi on. Osuit se siihen. Joo. Vittu meni ton kopteri alas. Tälleen. Tossa sitten.